Savonialta. Mä oon Heli ja oon töissä Savonian ammattikorkeakoulun luonnonvara-alalla. Ootko ikinä ajatellut, mistä ruoka tulee sun lautaselle? Me toivotaan, että se ruoka olisi mahdollisimman paljon kotimaista. Ihan sillä perusteella, että sä voit syödä turvallisin mielin ruokaa, mikä on Suomessa tuotettu. Ei tarvitse pelätä, että sairastut siitä ruoasta. Lisäksi sen ruoan tuotannossa, niin muuhun maailmaan verrattuna, niin meillä on paremmin huolehdittu eläinten hyvinvoinnista ja kasvinviljelyasioista. Jos sä haluaisit tutustua näihin prosesseihin, mitä siellä kasvinviljelyssä ja eläintuotannossa tapahtuu, ja ruveta niiden toimintojen kehittäjäksi, niin sitä voit opiskella meillä. Ja tietysti myöskin kuvion tulee kannattavuus, toiminnan pitää olla kannattavaa, niin siihenkin pureudutaan meidän opinnoissa. Jos tämä aihe kiinnostaa, niin yhteishaku lähestyy. Pistähän mieleen agrologikoulutus ja Savonian ammattikorkeakoulu. Tällä menolla sinustakin voi tulla ruoantuotannon asiantuntija.